Jesus, we welcome you into this place. Jeesus, me toivotamme sinut tervetulleeksi tähän We paikkaan. invite your Holy Spirit to speak mightily into the deepest part of our heart. Kutsumme sinun pyhää henkeäsi puhumaan aivan tuonne sydämemme syvyyksiin saakka. In Jesus' name, amen. Jeesuksen nimessä. You may be Aamen. seated. Istukaa, olkaa hyvä. Genesis chapter 1. Siellä ensimmäisen Mooseksen kirjan ensimmäisessä luvussa. It's a very interesting passage of scripture here. Se on hyvin mielenkiintoinen Raamatun tekstijakso. It says, in the beginning, God created the heavens and the earth. Siellä sanotaan, että alussa Jumala loi taivaan ja The maan. earth was formless and empty, Ja maa oli autio ja tyhjä. and darkness was over the surface of the deep. Ja Sorry. pimeys oli kaiken yllä. And the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. And God said, Ja let there Jumala be light. sanoi, tulkoon valkeus. Now, if you understand what's taking place here at the beginning of creation, Jos ymmärrämme sen, mitä tässä aivan luomisen alussa on tapahtumassa, God is speaking things into existence. niin Jumala on puhumassa asioita niin, että niistä tulee jotakin. With words, there's formation and creation. Hänen sanojensa kautta tapahtuu tämä muotoilu ja luominen. Now, before this time, Ennen tätä aikaa, what was there? mitä siellä sitten oli? We don't truly know. Sitä emme todellakaan tiedä. But we know that God has existed forever. Mutta sen tiedämme, että Jumala on ollut aina. But He's bringing something now into existence. Mutta nyt tässä hän tuo jotakin olevaiseksi. And in this place, He creates a garden. Ja tässä kohtaa hän luo puutarhan. And if you remember the story in the book of Genesis, Ja jos muistatte tämän kertomuksen ja tapahtuman sieltä ensimmäisestä Mooseksen you'll kirjasta, know that in this garden He planted a tree. muistatte, että sinne puutarhan keskelle hän loi puun. And it was kind of symbolic of a beginning of the tree of life, the tree of God beginning and birthing new things. Ja tämä puu on eräänlainen symboli kaikesta siitä elämästä, jonka Jumala loi. Now, if you turn in your Bibles, if you would, you don't have to, but in Revelation chapter 22, Ja jos kääntäisit Raamatussasi, mitä ei ehkä nyt tarvitse juuri tehdä, mutta sinne ilmestyskirjan lukuun 22, God speaks of another tree, niin siellä Jumala puhuu toisesta the puusta. tree of life in the middle of the garden. Siellä puhutaan elämän puusta puutarhan keskellä. So here's what you have. Joten tässähän on se, mitä sinulla nyt sitten on. God, this is heavy. God No, takes a tämä- tree, Jumala siis luo puun, and in Genesis, He plants it in the garden. ja siellä ensimmäisen Mooseksen kirjan alussa luemme, miten hän istuttaa sen sinne And puutarhaan. then way over here in the book of Revelation, the 22nd chapter, Ja sitten siellä Raamatun toisessa ääripäässä ilmestyskirjassa 22. luku, me löydämme toisen He puun. plants a second tree, another tree. Sinne Jumala asettaa ja luo toisen The puun. tree of life at the beginning, the tree of life at the end. Siellä on elämänpuu alussa ja siellä on elämänpuu lopussa. Now, when God created these things, Kun Jumala loi tämän, He was not confined to inside of them. niin Jumala suinkaan ei rajoittunut itse niihin. He was, when He created them, He came inside of it with us. When He's created things, He was inside with us. Kun hän loi sen, niin hän oli itse siinä mukana. But He's bigger than what He created. Mutta hän itse on paljon suurempi, enemmän kuin se, mitä hän loi. How many people have I already lost? Kuinka montaa ihmistä tässä vaiheessa jo kadotti tämän Are you already ajatuksen? thoroughly confused? Kuinka moni on jo täysin hämmentynyt tässä vaiheessa puhetta? It'll make sense in just a moment. Ihan hetken kuluttua käy ilmeiseksi, mistä on kysymys. So God created time. Jumala siis loi ajan, He created space. hän loi tilan, He created existence. hän loi sen, mitä on. And that's where we are. Ja tässä olevaisessa me olemme. We're somewhere between the Garden of Eden Me olemme jossakin tässä välissä, eli Edenin paratiisin and the end of all things in Revelation 22. ja sitten kaiken päättymisessä siellä ilmestyskirjan luvussa 22. I don't know where we are in this line of creation. En minä tiedä, missä kohtaa tässä luomisen janalla me tällä hetkellä lienemme. I think we're right about here, though. Minusta tuntuu, että me olemme jo täällä aivan lähellä. I think we're very close to the end times. Minusta tuntuu siltä, että olemme aivan lähellä lopun aikoja. But in this creation, Mutta luomisessa, luomakunnassaan, it's called existence. siinä Jumala luo sen, mitä on, kaiken olevaisen. Now, how do we define existence? No miten me olemassa olemisen oikein määrittelemme? It's what can be measured by time. Se on jotain sellaista, mitä voi ajalla mitata. It has a beginning and it has an end. Sillä on alkunsa ja sillä on loppunsa. It contains space.
se sijaitsee paikassa. It's identifiable, it's measurable. On mahdollista mitata se, sen voi havaita. It's this big, it's this wide. Se on joko näin korkea, näin suuri, näin leveä. This stage exists. Tämä lava täällä on olemassa. This tree exists. Tämä kasvi on olemassa. Why? Miksi? Because everything that exists Koska kaikki mitä on olemassa exists because God created it. on sitä sen tähden, että Jumala sen loi. Now there are a lot of atheists On olemassa paljon who ateisteja, believe that God does not exist. jotka eivät usko Jumalan And this is going to olemassaoloa. sound very strange to you, Ja tämä voi kuulostaa aika kummalliselta but korvissamme. I agree with them just a little bit. Mutta aivan pikkasen olen heidän kanssaan samaa mieltä. I say God more than exists. Olen sitä mieltä, että Jumala on enemmän kuin He's olemassa. not confined to our small existence of time and space. Hän ei ole rajoittunut tähän meidän pieneen ajan ja paikan rajallisuuteemme. He's here with us, Hän on kyllä täällä läsnä meidän but kanssamme, he's also outside of our understanding of time and space. mutta hän on myös ulkopuolella, mitä tulee meidän ymmärrykseemme ajasta ja paikasta. He's more than existence. Joten hän on enemmän kuin se, mikä on olemassa ja olevaista. He invented existence. Hän on se, joka keksi, joka loi sen, mitä on. We have a beginning. Meillä on alku. We have a time period when life on this earth will end. Ja sitten on olemassa tämä aikajana, jonka päässä elämä tällä pallolla tällaisena But the päättyy. Bible says God had no beginning, no end. Mutta Raamattu sanoo, että Jumalalla, hänellä ei ole alkua eikä hänellä ole loppua. There's not enough stage for me to show this. Nyt tämä lava ei riitä meille, jotta voisimme osoittaa tämän äskeisen He's so totuuden. big. Jumala on niin suuri, He's so vast. niin tavattoman laaja. Scripture say he's immeasurable. Raamattu sanoo, että hän on tutkimaton. Beyond finding out. Ei ole mahdollisuuksia mitata häntä. But inside, between these trees, Mutta näiden kahden puun välissä he created existence. hän loi tämän olemassaolon, jonka me Now, jaamme. what did he create? Mitä hän siinä Did he loi? just make up random things? Oliko ne vaan satunnaisia ajatuksia hänellä? I think I'll make a camera. Teenpä vaikka kameran. I think I'll make lights. Tehdäänpä valot. No, it wasn't just random. Ei, se ei ollut mitään He satunnaista. created things. Hän loi, Inside the trees, hän loi kasvit ja puut. that was a reflection of who he is. Ja kaiken mitä hän loi ja teki heijastuksena siitä, mitä hän itse on. So at the beginning of creation, Joten siellä luomisen ja luomakunnan alussa he says, let there be light. hän sanoi, tulkoon valo. That was just not a random thing. Ei se ollut mikään satunnainen, hajamielinen ajatus. It was a created expression Se oli Jumalan luomisen ilmaisu. of who he is as an eternal being. Siitä, millainen Jumala itse on omassa iankaikkisessa He olemuksessaan. created waters. Hän loi vedet. And you know what that represents? Ja mitä se merkitseekään? Jesus, the water, the river, the living water. Jeesusta, elävää vettä. He was putting things into existence Jumala asetti asiat ja luomisen niin kuin asiat that paikalleen. represented who he was. Ja kaiken sen kautta se heijasti sitä, millainen Jumala itse on. Now, do you remember the Bible says, out of the heart the mouth speaks. Muistatte, että Raamattu puhuu siitä, että sieltä sydämen kyllyydestä suu puhuu. So out of God's heart, Joten sieltä Jumalan sydämestä he spoke into existence hän puhui sen, mistä tuli olevaista. beautiful things, Kauniita asioita, wonderful things. suuremmoisia asioita. In the Garden of Eden, Siellä Edenin paratiisissa, there was light. siellä oli valoa, There was a beautiful moon, siellä oli kaunis kuu, glorious trees and flowers and rivers. kauniita suuremmoisia kasveja, puita, jokia, vettä. And he's saying everything's good. Ja hän sanoi, kaikki tämä on hyvää. For 6 days, this is good, this is good, this is good. 6 päivän aikana kuulemme, kun Jumala sanoo, onpa tämä hyvää, tämä on hyvää, tämä on hyvää. On the 6th day, Ja 6. päivänä he creates man. hän luo Now, ihmisen. if you've ever studied Genesis, Ja jos olet tutkinut ensimmäistä Mooseksen kirjaa, it's the only day he doesn't end it by saying, and this day was good. ja se on ainoa päivä, jonka päätteeksi hän ei sano, että tämä on hyvää. He creates man, Hän luo ihmisen and he says, ja sanoo, it's not good ei ole hyvää for man to be alone. miehelle, ihmiselle olla yksin. And all the brothers in the church said amen. Ja kaikki veljet seurakunnassa sanoo,